Tästäkään Boschin huoltamisesta ei löytynyt maailmalta kunnon videolta, joten teen tässä yksi. Kampi pois normaali oplousvetäjillä. Sitten kärkipihdellä pois sokka pois. Sitten ongelmaksi tuleekin sitten tämä tiivisterengas on erittäin tiukassa tällä pohjalla. No, tekoälykin sanoo, että sen kun vaan meissillellä sisälle siitä ja siitä on varovasti tuonne väliin ja reunaa vasten kampeamalla pois. Kannattaa laittaa tuohon jotain väliin, ei uppoa tuohon väliin. Sitten se napsahti irti. Ei mitään muuta mahdollista millään plektralla eikä millään kääntää auki, kun se on sillä ihan junttautunut kiinni. Että siten se irtos. Ja sovite on melkoisen tarkka sitten nostaa tässä. Yhdellä kädellä kuvatessa niin on melkoisen tuskaa saattaa pois, mutta kyllä tätä varmaan tullaan sitten. Sitten vaan rasvat pois ja uutta rasvaa paikalle. Ja tässä tapauksessa kyllä uusin tämän tiivistiinkin, kun otti vähän varmaan osumaa. Sitten tässä on tämä välyyksen näyttö, niin ei ole puolta milliä tuossa väliä, niin ei ilman kanssa ei saa millään väännettyä sisäpuolta. Tällä on ajettu 1500 kilometriä ja kyllä siinä näyttää vielä, että jotta rasvaa sillä on, mutta ei juuri mitään. Tähän on täynnä rasvaa. Että kyllä niitä kannattaa voidella, että jos meinaa, että moottori kestää kasassa, että veden takia ei ainakaan hajoa. Mutta ei enää kuitenkaan kestä kuin 5 tonnia niin kuin edellinen moottori. Sitten se vaan hajoaa sisäisesti sähköisen vikaan. Noin, nyt olisi laakeripesä rasvattu. Huomatteko mitä ihmeellistä siinä? Oikeanpuoleinen puolikas on vetty Bosch omalla rasvalla ja sitten vaan vein Motorexin 2 tonnista siihen toiselle puolelle. Väri on täsmälleen sama. Ja haju. Niin, tokkopahan tuo Boschika omaa rasvaa keksinyt. Netistä kun sellaatte, niin tätä sitä voi käyttää. Taikka milligriisiä, jos jostain sitä saa, mutta semmonen marketti, punainen marketti tuossa Lahdessa esimerkiksi, niin se myy tätä.